Tervetuloa älyopistoon. Mielessäni pyörii varmaankin kysymys, mikä ihmeen älyopisto? Voiko älyäkin opiskella? Eikö asia olekaan niin päin, että älyä tarvitaan, jotta voi menestyksellisesti opiskella? Vastaus on kyllä ja kyllä. Äly on asia, jota voi saada lisää. Viimeinkin voidaan haudata sellainen käsitys, että kaikki on syntymässä saatu ja siinä se on. Uusin neuropsykologinen tutkimus on osoittanut, että aivosolut uusiutuvat siinä kuin muutkin ihmisen solut. Vielä 10 vuotta sitten meille väitettiin niin sanotusti varmana tietona, että aivosolut vain vähenevät ihmisen ikääntyessä. Nyt tiedetään varmuudella, ettei näin ole. Aivojen käyttö monipuolisesti ja eritoten kohdentamalla mielenkiinto juuri siihen, mistä eniten pitää, saa ihmisestä esiin aivan uskomattomia ideoita ja suorituksia. Opiskelun ei tarvitse olla, eikä se koskaan saisi olla, ikävää ja tylsää. Äly eli älli on myös fiksuutta. Mitä fiksuus sitten tarkoittaa? Olenko fiksu, kun opiskelen? Vai onko niin, että vain tyhmät tarvitsevat opintoja, sillä fiksuthan pärjäävät ilmankin? Pitääkö vanha sanontakaan enää paikkaansa? Älykäs selviytyy niistä ongelmista, joihin viisas ei edes joudu. Miten viisaskaan voisi nykyisin elää ottamatta yhtään riskiä, sillä monimutkaisessa maailmassamme tekemämme valinnathan voivat aina johtaa myös ongelmiin. Mutta älyopistossa viisaskin voi siis kasvattaa älliään ja parantaa omaa elämäänsä entisestään. Me älyopistossa tiedämme, että uusien asioiden, asenteiden ja tietojen oppiminen on valtavan hauskaa ja luovaa, kun opiskeluympäristö ja oppimismenetelmät ovat oikein suunniteltuja. Mitä muuta esimerkiksi pelien pelaaminen on kuin uuden oppimista ja ongelmien ratkaisua? Mitä siinä tapahtuu ihmiselle? Mitä hän kokee? Väitämme, että se on iloa, jännitystä ja mielen kihelmöintiä, joka saa mielikuvituksen liikkeen. Kyse on siis myös luovuudesta ja luovasta tavasta asennoitua elämään. Näitä on tarjolla älyopistossa. Tiivistetysti älyopisto on rakennus, jossa on erilaisia huoneita virtuaaliympäristössä ja se toimii internetissä osoitteessa www.älyopisto.com. Kyseessä on eräs sosiaalisen median muoto ja älyopistoa voisi verrata Second Lifeen, joka vain on valtavan paljon isompi kuin älyopisto. Lisäksi älyopisto on täysin suomalainen ja eteläkarjalainen keksintö. Älyopistossa toimitaan ja liikutaan avatar-hahmoisena. Hahmoja on valittavissa 10 erilaista. Sisään älyopistoon kirjautuminen on helppoa. Valitaan hahmo ja kirjoitetaan oma tai mielikuvitusnimi. Ja sivusto ohjaa eteenpäin. Tuutori neuvoo, jos apua tarvitaan. Älyopistossa on mahdollista tutustua moniin mielenkiintoisiin asioihin ja aloittaa opiskelu tuutorin ohjaamana. Täällä voi tavata muita älyopistoon sisään tulleita, jutella heidän kanssaan ja osallistua sisällön kehittelyyn, tuomalla omia ideoita ja itseä kiinnostavia juttuja älyopiston tuutorin tietoon tai antamalla palautetta sille varatussa osassa älyopistoa. Kaikki älyopiston opinnot ovat olemassa myös reaalimaailmassa. Opinnot ovat 7 eteläkarjalaisen oppilaitoksen tarjoamia opintoja. Niiden sisältö uusiutuu osittain joka lukukausi. Osa opinnoista on yliopistollisia, osa yleissivistäviä, osa harrastekursseja, kuten taide- ja kädentaitokursseja, osa taas ammatillista täydennyskoulutusta. Älyopiston ovat rakentaneet Etelä-Karjalassa toimivat vapaan sivistystyön oppilaitokset ja heidän yhteistyökumppaninsa. Rahoitustyölle on saatu Opetushallitukselta, joka on myöntänyt älyopistohankkeelle erityisavustusta vuosina 2008–2010. Oppilaitokset älyopiston takana ovat Etelä-Karjalan kansalaisopisto, Etelä-Karjalan kesäyliopisto, Imatran työväenopisto, Jaakkiman kristillinen opisto, Joutsenon opisto sekä yhteistyökumppanit Etelä-Karjalan instituutti Lappeenrannan tekniseltä yliopistolta, koulutus- ja kehittämiskeskus Lappeenrannan tekniseltä yliopistolta,
sekä semiotiikan verkostoyliopisto Imatralta. Kiitoksia mielenkiinnostanne.